muotoilu on toisaalta ikään kuin vain työkaluja, että muotoiluajattelu on enemmänkin se mindset ja moodi, missä toimien sä sovellat muotoilun asiakaslähtöisyyden menetelmiä ja pyrit sitä kautta sitten toimiin asiakaslähtöisesti. Pitää ylipäätään ratkaista joku todellinen ongelma, mikä asiakkailla on. Pitää löytää tapa tehdä voittoa, koska nyt on kuitenkin kyse liiketoiminnasta. Ja pitää löytää ne resurssit ja prosessit, mitä pystytään, jotta se voidaan toteuttaa monta kertaa usealla eri markkinalla. Muutos on paljon nopeampaa. Kilpailua on paljon enemmän, kun nettiä voidaan hyödyntää tämmöisenä vuorovaikutusarkkitehtuurina, jolloin kahden ihmisen pulju voi palvella vaikka miljoonaa asiakasta, mikä sitten pakottaa yritykset keskittymään paljon tarkemmin siihen, että miten asiakastarpeet eroaa ja miten voisi paremmin ymmärtää, että mikä juuri tälle asiakkaalle on arvokasta verrattuna tuohon toiseen. Iterointi on sitä, että lähdetään rohkeasti testaamaan niitä suurimpia oletuksia. Se voi olla, että tehdään jonkinnäköinen prototyyppi ja lähdetään sitä sitten testaamaan oikeilla asiakkailla. Et ei oleteta, että heti tiedetään ratkaisu kaikkeen, vaan että testataan ja haetaan asiakkailta ja potentiaalisilta asiakkailta sitä palautetta siitä, että miten sitä voitaisiin vielä parantaa. Koneen ja ihmisen työnjaon myötä ihmisten kannattaa keskittyä vähän erilaisiin tehtäviin kuin aikaisemmin. Eli sellaisiin, joissa koneet on nimenomaan huonoja, niin kuin vaikka luovaan ajatteluun tai laadukkaaseen vuorovaikutuksen, ihmisen ymmärtämiseen tai oppimiseen. Se ajattelutapana mun mielestä on parhaimmillaan sitä, että se on tämmöistä rajoittamatonta ja rajatonta. Että me uskalletaan sitä omaa ajattelua käyttää rohkeasti, eikä annettaisi pelon rajoittaa niitä asioita, mitä me tulevaisuudelle halutaan kehittää. Yksi meidän tärkeimmistä tehtävistä on rikkoa noita liiketoimintasiiloja ja tuoda sitä asiakaslähtöistä näkökulmaa tähän kehittämiseen. Intohimoinen uteliaisuus siihen, että me halutaan ymmärtää asiakasta paremmin, halutaan ymmärtää sitä, että miten me voidaan palvella asiakasta paremmin. Mä veikkaan, että ihmisten työstä tulee paljon vaikeampaa kuin aikaisemmin, mikä on tietenkin ihan hyvä juttu, koska meidän aivot tykkää siitä, että niitä käyttää.